kolme henkilöäkin on jo kohde. Katossa. Ja katolla. Käytä utilityboxia jatkoa. No. Tulee. Kaks kakkonen. No alhaalla. Joo. Vai onko? En tiedä. Toivottavasti ne ei ottais maan alla. Sehän tässä pistäis vittu piristämään päivää. No, sano mulle nyt, että on maan. Tästä se vieres. Alhaalla. Yks downi. Ei pingannu. Lataan. Kaasus. Jees. Paljon oli kiireen. Niin se tietää niistä jotain ja jos sä tiedät niistä jotain ja